Tektominlahti Hankoniemellä on kuin Itämeri pienoiskoossa. Matala allas, jota ihminen on kohdellut kaltoin jo vuosikymmeniä. Lahteen laskevasta kalojen kutupurosta on muodostunut viemäri, johon vetensä laskee iso suoalue, maanviljelykset, lento- ja golfkenttä. Tämä ravinnekuorma on niin suuri, että upea hiekkapohjainen lahti on vaarassa kasvaa umpeen. Jotain oli tehtävä. Käynnistimme operaatio Tektominlahden vuonna 2010. Rakensimme talkoilla ja paikallisten yritysten voimin kosteikon parantamaan veden laatua. Viime vuonna mukaan astui Itämeri-projekti, jonka tarjoaman rahoituksen turvin olemme nyt rakentamassa uutta kosteikkoa. Olemme pysäyttäneet tämän haitallisen kehityksen, mutta ei suinkaan ratkaistu kaikkia ongelmia.